No, firma on perustettu jouluaattoiltana 2020 ja ensimmäinen sarjatuotantovene valmistuu maaliskuussa 2022. Ja me aloitettiin tällä 27-jalkaisella rungolla, mistä on saatavissa 3 eri mallivaihtoehtoa. Tämä Openi, avovene, mikä näkyy tässä. Sitten on T-top-versio ja sitten on vielä täyskabiiniversio myöskin. Ja sitten Openia ja T-topia, niin kuin tässä näkyy, niin on saatavissa 2 eri layoutilla. No, meillä on niin, että tämä on nyt tämmöinen vähän spesiaaliversio. Katsotaan, minkälaisen vastaanoton se saa tuommoinen. Olisiko toi nyt sitten sininen tai vähän jopa turkoosi. Sitten normaalit värivaihtoehdot on tämmöinen keskiharmaa, kun näkyy tässä. Sitten löytyy vaalea beessi ja sitten löytyy semmoinen versio, mikä on tämä keskiharmaa ja sitten tuommoinen grafiitiharmailla reunoilla. Yes. Ja sitten semmoinen kysymys, mikä itse kiinnostaa, että millä te erotutte muista venemalmistajista niin kuin ajattavuuden kannalta? Että onko siinä jotain niin kuin eroa merkittävää tai mitä sä haluaisit mainita niin kuin esimerkiksi tuosta porraspohjasta tai jostain muusta? Ensinnäkin me erotutaan, ensimmäinen suuri eroavaisuus, me verrataan muihin, sanotaan tämän genren valmistajiin, niin on tietenkin se, että me valmistetaan veneet Suomessa. Kaikki veneet tehdään Suomessa ja suunnitellaan Suomessa. Sitten toinen isompi eroavaisuus on se, että nämä meidän verrokkivenevalmistajat, niin ne tekee center-konsoleita, keskipulpetti. Eli layoutti on tavallaan tehty keskelle venettä. No. Ja meillähän tämä on epäsymmetrinen, millä me saadaan tähän enemmän niin kuin tilaa tuohon sisätiloihin selkeästi, mikä näkyy ennen kaikkea tuossa kabiiniversiossa. Mutta myöskin tässä, että tässä on hyvä kuljettavuus ja leveät käytävät. Ajettavuudeltaan, niin joo, porraspohjahan on tänä päivänä suosittu ja sitä paljon tehdään. Ja mä en ole niin paljon koeajanut noita naapureiden veneitä, että mä pystyisin niin kuin sanomaan suuria eroavaisuuksia, mutta omasta tuotteesta pystyn sanomaan sen, että ensimmäinen aika makea juttu on se, että kun sä lähdet nostamaan venettä liukuun, niin ei käy koskaan niin, että keula nousisi ylös, vaan se nousee tavallaan niin kuin siinä ajoasennossa vähän kuin hississä ja lähtee liukunopeuteen. Ja toinen, mikä mun mielestä on tosi hienoa, niin on se, että nämä avoveneet on todella, tai kaikki mallit, mutta avoveneistä tietenkin korostuu se, niin on tosi kuivia. Et täällähän on aika iso niin sanottu flairi, eli se pitää noin roiskeet ulkopuolella, sisälle ei tule roiskeita. Ne on ehkä semmosia niin kuin hyvin käytännöllisiä juttuja, mitä tulee esiin. Joo. Ja sitten itse tässä nyt kävin näitä vähän katsomassa, niin tukevat materiaalit tai on hyvät niin kuin noi kaikki kaiteet ja muut, että niistä ainakin itse pidin ja sitten ajoasento oli hyvä ja muuta. Että. Joo, no tuohon ajoasentoon ja pulpettiin ja kuljettajatyöympäristöön me oikeasti paneuduttu ja aikanaan kun tämä 27 tehtiin, niin me tehtiin tästä ihan täyskokoinen vanerimokappi ja hierottiin siinä viimeiset sentit ja moduulien paikat ja nimenomaan tuohon kuljettajaympäristöön keskityttiin tosi paljon, että meiltä löytyi kaikki laitteet siitä, nappulat ja ratit ja ohjaus tai kaasukahvat ja muut, että päästiin katsoa, että se oli meidän mielestä niin kuin tosi mukava. Jes, kiitoksia näistä kommenteista ja suosittelen kyllä, että tulkaa katsomaan tänne messuille. Täällä on varmasti pöhinää koko messujen ajan ja täältä saa tulla lisää kysyä infoa, niin jotain muuta kuin hyviä messuja teille. Kiitoksia ja tänne vaan tervetuloa.
ollaan päästy tänne Kvarken 27 kabiiniin ja tää on nyt sitten tää avoversio, mutta sanoisin, että varmaan tää kabiini on aika lailla samanlainen kuin toi tuossa T-topissakin. Ja täällä on ihan mukavat makuutilat ja on ihan mukavan olosta laadukasta tämmöstä puumateriaalia ja on kangasmattoa ja sitten on pesuvallasta vähän ja taitaa olla joku kaappikin täällä minne saa vessapaperit ja pönttöhän löytyy täältä tyylikkäästi piilosta. Ja tää on ihan mukavan oloinen tää koppi, että kyllä täällä yön jos parin mielellään nukkuu ja ikkunankin löytyy, jos haluaa kurkkailla vähän ulospäin. Ja valaistus on hyvä ja semmonen niin kuin pehmeä tunnelma voisi sanoa.